Mikäs siellä on? Varotaan, että ei hajoteta hienoa koneita. Joulun näyttäisi toimivan oikein hyvin. 5/5. Mikä se on? Man lycklig ägare här med en stor fet cigarr. Näin vain mennään täällä. On mahtava keli. Ja tuolla näkyy se paikka, missä me oltiin ennen. Näytäs sun selkä, kun meillä on hienot takit, hei. Mulla on tommonen samanlainen. Sitten täällä on Timokin, mutta Timo ei halua. Eiku halus. Vanha kunnon miehistö Timo. Oh, Mm. vanha jengi pois. Niin, melkein. Kohti Ahvenanmaata. Niin. Kyllä juu. Me tarvittiin sitä Igoria, kun Igori on hukas. No ei se hukas ole. Näin, kun Igori on hukas. On pakko päästä usein. Täällä on oltu ahkeria. Mitäs täällä on tapahtunut? VHF toimii niinkö? Eikö mitä mä en kuullut äsken? Ja täällä on siivottu ja kaikkea. Tehdään testi. Niin, kulkuvalot toimii ja... Mahtavaa. Täällä on ollut ahkeraa porukkaa. Jos on vasta tiedotteet tuolta. Ja syvävalot toimii. Nää oli huippu nää. Ai ja hakuvalla toimii. Niin. Vau. Ja nythän on ihan eri kato. Tää on ihan valossa. toinen homma nyt. Vitsi. Mihin tää on? Onks tää tonne alas? Joo, siellä on ankkuriketjut tuolla ja tuolla. Veikkaa tää parikymmentä metriä ehkä tossa. Täällä on erikoinen pumppu, en tiedä mikä meno, mikä meininki tää on, mutta ehkäpä jätän sen oman arvoonsa. Jätkät tekee duunia tuossa ylällä. Hakkaavat ankkurikoneesta esiin, niin saadaan kokeiltua se. Nyt on pikku jäätalko. Hyvä. Det är lite is. Joo, Det är som Titanic. joo. Nyt se koskee vetää. Ja nyt koskee veteen. Nyt koskee veteen, niin se riittää jo. Joo. Nyt pitää vetää jo. Joo, vetäkää ylös. Toimii noin, niin se on vähän niinku... Kaitan teippiä nää vaan tuonne jälkeen. Kyllä siellä oli ainakin Jonyn mun mielestä, vai oliko se? Siis oli Jonyn työkalulaatikko, niin eiköhän siellä ollut sähköteippiä. Siis todennäköisestihän kukaan ei tule kysymään mitään. Mut se on niinku silleen, että kun on siihen valmistautunut siihen asiaan, niin sitten ei tarvitse olla sormisuus sillä ihmetellä. Miehistötilat. Ihan hyvät sängythän täällä. Ja täällä on vähän niinku sitten tää niin sanotusti mun ja Samulin mesta. Täällä on tehty ihan hirveästi nyt kaikkia asioita. Me päästään huomenna merelle. Uusinta yritys, joo. Etsin päivätankkia tästä.
Niin, hyvää huomenta. Kello on nyt 4:30. Täällä on ihan säkki pimeätä vielä. Eilen saatiin kaikki hommat kondikseen ja koko lailla. Ja nyt sitten koneet käyntiin kohta ja lämpenemään ja sittenhän me lähdetään menee. Sieltä pitäisi taivaanrannasta näkyä perjantaipäivän aamu jostakin, mutta ei näy vielä. Katsellaanhan miten tää tästä lähtee etenemään. Nukuttiin ihan yllättävän hyvinkin tässä näin ja sillä lailla. Tää rupeaa olemaan tyyppejä hereillä pikkuhiljaa. Sillähän on oma kanavasakin, täällä kokeillaan 16, meneekö? Nee. Se on Arkkipelaako VT? Ei, mutta tää on Turku Radio, mihin mä 16 kanavalla. Ah, okei. Okay. Turku Radio. Tässä Igor radiopuhelinteista. Igor, tässä Turku Radio. Huomenta. Voisiko tulla kanavalle 5? Kanava 5. Kanava 5. Igor, tässä Turku Radio. Huomenta. Hyvää huomenta. Radiopuhelintesti vaan kokeillaan toimiiko tässä. Kun lähdetään siirtämään tämmönen vanha hinaaja Ahvenanmaalta Pellinkiin. Juu, näyttäisi toimivan oikein hyvin. 5/5. Saisiko vielä teidän kutsutunnuksen? Odotappa hetki. Tässä on kutsutunnus. Hetkonen. Jes, odotan. MMSI. Mistä mä ensin sanoa sulle, että ne kysyy sitä aina. Ja Turku Radio tässä Igor. Kutsutunnus Olli Jaakko 9416. Ja se oli Oscar Juliet 9416. Kiitos tästä. Mukavaa päivää. Kiitos sitä samaa.
päästiin. Aika hyvin jo. Ruorikin toimii nyt ja Niin, Luukas on konemestarina siellä ja niin justiinsa. Miltäs tää tuntuu, kun keula onkin tossa heti jo? no, vähän Ohjaamo. hassua, kun ohjaamo on edessä, niin kun tuo perä huitelee sit missä sattuu. Onko tää ollut hokkasi hinaaji, kun toi noin tää, joka paikassa mistä valkoinen rapittuu, niin sieltä tulee vihreä. Alford hokkasi. Mä luulen, että mun mielestä tää on ollut kyllä yksityisomistuksessa koko ajan. Niin on täällä vihreät maali joka paikassa alle. Se on sitä aikaa, kun kaikki on ollut. Kaikki on ollut vihreät. Kaikki on ollut vaan Ja nykyään vihreätä. kaikki on vihreät. Jaha, se alkas vissiin yöhuki tässä nyt. Vetäisin tossa vähän päiväunia ja päiväunia, iltaunia ja alkaa meikäläisen vuoro tossa nyt sitten. Etän näe mitään, täällä on pimeet. Tadaa! Tää on muuten kapteenin hytti tää. Kello. Joo. Mä lähden vetää kahvia naamarin nyt ja alkaa styyrausvuoro tässä. Iltapala tai aamupala. Pekonia ja kahvia. Toimii. Joo, pimeetä on. Jätkät muuten pesi kannen, kun saatiin toi palopumppu toimii tuolta, niin oli hyvä pestä kannet. Puhdasta tuli. Meillä on Helsinkiin tästä, mitähän tästä on vielä 3 tuntia Helsingin kohdalle ja sitten siitä jatketaan vaan ohi. Ollaan täällä aika ulkona. Tallinnan valot näkyy tuolla jossain. Ei tää kamera ota niitä. Ehkä nyt keskellä näyttöä näkyy vähän pikkusen jotakin, mutta siellä on Tallinna. Mennäänpäs tonne ohjaamoon kattoo mikä meininki. Tossa meillä näkyy. Kaliningradiin se on menossa. Tossa näkyy aiskohteet, meillä tossa kohtaa läppärillä ja niinku Anitra kattoo just tässä mihin tossa yksi vastaan tuleva rahtipaatti on Kiilin menossa. kanava, mut se on sen niinku oikealla puolella. Joo. Kaiku luetaan näyttää, että tuolla on joku tommonen vuori tuolla veden alla. Syvähän tässä on 60 metriä ainakin. Tämmöstä täällä. Siinä on pakokaasun lämpötilat, tossa näkyy loistaa. Näin vain mennään. Ei vahda mitään. Me ollaan toi pieni tossa. Me ollaan tommonen sininen. Se on toi tommonen noin. Tuk, Igor. Mm. Semmonen hauska ongelma, että meillä näkyy AIS:ssä määränpäänä kodpyy, eli se mistä me lähettiin. Tossa toi Helsinki VTS:n kanssa kun juttelin, niin koitetaan nyt sit saada tohon, kun tässä on salasanat ja kaikki niin kuin silleen, niin koitetaan saada nyt tohon sitten määränpääksi meidän oikea määränpää, kun sehän näkyy muille aluksille, että me ollaan menossa kodpyyhyn, mutta se on ihan eri suunnassa. Hieno käyttöliittymä tossa, kun tolleen joutuu naputtelemaan. Joo, AISkin saatiin korjattua tossa. Tarkastettiin vielä Turku-radiolta se, kui se näkee meidät, ja toi määränpää saatiin siihen kondikseen. Ja eipä tässä. Auringon nousua odotellessa. Konehuoneessa kaikki hyvin silloin. Tyypit on ihan vaativa toi kone, kun sitä pitää tunnin välein käydä hoivaamassa tuolla. Ja se on niin vanha, 70-vuotias kohta tää alus, niin tässä on vähän ikää. Täällä mennään kohti Porvoota. Hyvää vauhtia.
Joo, täällä on tiedettiin, että viimeiset 3 kilometriä on jäätä. Kyllähän kuulkaa Igor puskee. Välillä pitää ottaa vähän pakkia ja sitten uusi yritys. Mikäs siellä on? Aha. Tuli tollanen varoitushuuto meille. Hei oikeesti, tässä sen huomaa, että vaikka olisi pienikin paatti, miten hyvä on, kun täällä on miehistöä. Oli se mulla tossa nollalla välillä. Ei se pumpannut silloin ylös, se pysyi ihan vakio. Okei, joo. Huone jotain väärin. Jotain säätöä väärin. Mimmosta oli se nyt vaan? Noniin. Mitäs täällä etsitään? Etsitään pääkoneen kansioita. Kaikkihan äärimmäisen hyvin siinä mielessä, että ollaan jo aika likimaalia tässä hommassa ja keli on hieno. Meillä on avomerellä yöllä, kuten näette, tuli ihan jäässä toi homma. Ja tukevasti. Ongelma nyt on sellainen, että toi dieselmoottorin kuvernööri, eli se mikä säätää kierroslukua, ei jostain sitä toimi. Se ei ole säätöalueella. Ja se kierrokset nousee niin kuin aika korkeaksi. Me ei tiedetä edes mikä tuossa on maksimi tuossa koneessa, mutta kumminkin se nousee korkeaksi. Ja se on siinä mielessä aika vakavasti otettava ongelma, koska on mahdollisuus, että se kuvernööri hajoaa ja ne kierrokset karkaa tosi isoksi, niin kuin, jolloin kone hajoaa. Eli jos tämmöisiä epämääräisyyksiä dieselmoottorissa alkaa olemaan, että kierrokset rupeaa seikkailemaan silleen vähän niin kuin bensakonemaisesti jotenkin, että niin siinä on silloin huolestuttava asia. Puhun nyt ihan puhtaasti mekaanisista moottoreista, ei semmoista uudemman aikaista, missä on niin kuin automoottorista, missä on niin kuin elektroninen säätö. Tätä nyt tässä tutkitaan ja pähkäillään. Siellähän on semmoinen samanlainen karuselli kuin höyrykoneessa aikanaan. Siinä on vastapainot ja pyörii. Katsotaan nyt mitä keksitään tässä näin. Tohon noin. Varotaan, ettei hajoteta hienoa konetta. Ja meillähän siis ei tosiaankaan ole tässä mitään hätää. No ei todellakaan. Tämä on aika mukavin merihätää, missä koskaan on, niin kun, että kone hajoaa johonkin tai kone joutuu sammuttaa. Mä olen tässä tukevasti. Niin. Ja sitten se kävelee vaikka maihin. No tosta pääsee, jos olisi niinku hätä, niin tosta näkyy vähän, niin sieltä ei ole pitkä matka ja siihen tulee autotie. Nämä on kaikki täkäläisiä, koko tää meidän miehistä. Lahtisen Timoon lukuun ottamatta. Niin kaikki on täkäläisiä, niin täällä on kyllä sitten apuja ja sen verran. Katsotaan mitä jaksetaan tehdä ja jääkö paatti tähän vai mikä meno, niin joo. Jatketaan taas seuraavassa pätkässä. Tässä ottaa tuo ohjaus sitten päälle siinä varmaan, en mä tiedä. Tai hei, tehdään semmonen pätkä. Se on kauhean kätevää, kun voi jäädä kyydistä pois ihan missä vaan niin kuin silleen hypätä. Ja lähtee menee sitten siitä. Ei me voinut
kerran vielä, saatana. Mikä se oli? Jaa, antenni. Joko pelaa? Pelittääkö?